Johan on ihme meininki, ja mulla on 45 minuutin, 6 minuutin video tuossa tulossa ja 80% mennyt jo alle tunnissa. Siis jos vaan olisi sitä matskua mitä kuvata, niin tulisi kyllä pidempiä videoita. Siinä mitään. Nyt meillä on täällä projekti käynnissä. Mä tuossa kolvailin hieman tuota XLR:ää vähän pidemmäksi. Siinä on nuorasia. Siinä on uros puolestaan ja kahvia vetelin tossa ja aika semmonen perus keskiviikkomeininki. Vähän jänskättää toi tuunan meloa valinnaisia tänään. En ole peruskoulussa, jos joku luulee, vaan se on kuuluu AT-hommat tähän ammattikouluunkin. Noi pitää nyt sitten laittaa, niin siitä tuli vähän pidempi versio meinaa. Se oli ennen semmonen tää vihreä, mikä näkyy, niin tähän vaan nyt se on niinku vihreä. 2 metriä, eli metri on per johto. Nyt on sit 2 metriä tossa ja tossa vähän kolvaili ja noi päät jäi. Itseasiassa ne voidaan laittaa tolleen niin kun toi Pippi ja Pippeli tekee yleensä näin. Tykkää olla noin. Laitetaan sitten kamera tuohon, niin te näette siitä kattella. Eli keskiviikko yön touhu ja se vanha johto on tässä, tää on riekalle. Tai en mä nyt tiedä, kyllä sitä hyvää johtoa saisi, mutta mulla on näitä 40 kappaletta tossa. Eli yksi johto oli vähän pidempää kamaa. Ja se teippiä jostain vaan. Mä en muista minne mä sen laitoin. Ei kun hitto, se on täällä. Mä mietin eilen, että mietiskelin. No, pakko se on sieltä ottaa. Mä mietiskelin eilen, että mä en tuu. Siinä on se mun puhelin jo. Tänne. Täällä on teippiä. Laitoin se eilen tänne vasta. Pääsit kenkälaatikkoon. Eli tosiaan kello on nyt tuossa. Hän perkele 20. Mitä vittua se noin paljon on? 2 tuntia niin herätys. On se kyllä. Sanoin, että on se vaan rankkaa mulla, kun metsi on yöneen, niin joutuu sitten päivälläkin. Se vaihtaa alaa yötöihin. Joo, eli Nyt muuten pelottaa tuo musiikki, tommonen. Jääkö vaihtaa kanavaa, että sama toistuu. Paljon tarvii laittaa näihin, mutta mä nyt laitan sitten vähän enemmän. On ihan sama. Tulee vaan ruman näköinen, mutta kukas niitä kattelee nyt. Sähköteippi kuuluis tähän. Tähän paremmin, mutta mä nyt ajattelin, että pärjätään. Ja kun mitä vittua, enkä mä. No ei. Kato, että mulla. Anteeks, kun kiroin. Mä oon tarkkaan näissä nykyään. Harrastuksia. Näitä voidaan tehdä lisääkin. Vau, tarve. Tääkin nyt ei ihan huikea. Mä tiedän miksi mä tästä tän tein. Nyt kun ei tarvetta olekaan. XLR, siis kaupassahan tää maksaa 7 euroa. 5-7 euroa tämmönen metrin johto. Tää siis on se pari metriä, sama pituinen kuin tämä. Näitä kun saa 40 kappaletta ilmaiseksi, niin kyllä sitä kannattaa hyödyntää aina. Kiitoksia vielä kerran. Eli nyt tässä on sitten ihan
Mitenkään vittu tää pitää olla? Mä laitan tälleen nyt. Nyt tässä on ihan mukavasti pari metriä. Tänkin voisi laittaa käyttöön, mutta mä nyt jaksan vaihtaa not. Hyvää johtoa saatiin siitä, niin onhan sitä lisää tuolla vielä, kun voisi vaikka muille jakaa. Siinä on vartin työ valmis. Pikkuhammelet on kiva aina silloin tällöin räpustella. Kun ei vaan uni tule. En tiedä. Tää on hyvä käyttää näin yötä aina meinaa tähän. Mähän tuun nukkumaan nyt seuraavan, mä tuun koulusta, niin mä nukun sinne 9 asti. Ja tää rupee valvoa ja mulla on taas tää ryppi tämmönen. Täällä mennään. Sillä hyvän lauantain kannalta, että jaksaa sitten pyörittää. Meillä oli 9 tunnin lähetys viimeksi 6 asti. Mä valvoin itse 8. Nukuin 3. Kyllähän mun vituttaa aamulla mennä kouluun. Mua eipä voi mitään. Poltit pois ja... Siivoillaan vähän tässä. Tosiaankin se on aamu yö ja... Keskiviikko tänään. Mitäkään sitä tänään on vielä hommailiskaan. Ei ole enää liittimistä pulla. Meillä oli ennen hirveästi liittimistä pulla, niin ei ole kyllä enää. Näitä on ihan joka lähtöön näitä liittimiä. Nääkin on perkeleen, sori, hitsin kalliita nää liittimet. Että ei ole enää kyllä, näistä ei ole enää pula. En halua mitenkään lesoilla, vaan ihan näyttää teille. Siellä on johtoa. Tää on tämmöistä monipuolijohtoa. Tietää vähän, että mikä menee minnekin, värit on sen mukaiset, että osaa sit valita sitten, että haluaako mitä tehdä. Se tuli itse asiassa, tuli tosta, se on oikeesti, tää johtohan on moninapaliittimen johtoa. Se on, siinä meni vaivaa, niin kuin nähdään, että on ollut tiukasti kiinni, niin piti repii ihan kunnon voimilla kyllä että sain ton nipun hyödynnettyä. Laitetaan Reino. Näitä mä käytän koulussa näitä kenkiä. Nää on hyvät kengät, Reinot. Mutta joo, eiköhän tästä taas jälleen kerran. Päivällä kääntyin tuossa kahvia veteliin ja just nyt toisetkin ottais kohta. Kehittäis lisää. Maito loppuu perskullessa. Niin. Vois harrastaa sellaista vähän tässä ja en mä nyt tiedä mitään. Mitä sen kummasempaa tässä, kun toi unikaan kun ei tule, niin sinne on julkaistu 45 minuuttia video, eiköhän lähde tää tulemaan heti perään. Hyvät huomenet kaikille.